On kyllä kokenut jopa seksuaalista häirintää jonkun naiskansanedustajan taholta, mutta en ole koskaan sitä tuonut julkisuuteen, koska... Hashtag me too. Miehillä, musta, että miehillä on tavallaan niin korkeampi kynnys siinä tuoreissa niin naisilla. Niin, ja jotenkin me miehet ei nähdä sitä aina häirintänä. Mä oon sillä, ooo, sä oot kiinnostunut niin, musta. Niin. Kerrankin joku on kiinnostunut musta. Tervetuloa takas Khan Visioniin. Tänään mulla on vieraana Heikki Kauhanen. Heikki toimii uutispäällikkönä Alfa TV:ssä ja Heikki tulee tänään kertoa vähän siitä, että miten se on päätynyt uutispäälliköksi ja millaisia erilaisia juttuja se on tehnyt ja tulee vähän opettaa mullekin, että miten musta voisi tulla parempi haastattelija. Jää ihmeessä kuuntelemaan. Mä yhdistän näitä äänenväitä. Varmaan tiedät medialla. Tiedän, joo kyllä. Eli Heikki Kauhanen tänään meidän vieraana ja esittele itseäsi. Miten sä haluaisit esitellä itsesi? Olen utelias, monikulttuurinen, tyypillinen toimittajapersoona, inhimillinen, ihmisoikeuksista kiinni pitävä, rasismia vastustava ihminen. Tyypillinen... Mikä persoona sä olet? Tyypillinen toimittaja. Mikä on tyypillinen toimittaja? No, tyypillinen, no ehkä se on sellainen, joka on tehnyt ammatista elämäntavan, tai elämäntavasta on tullut ammatti. Että ammatista on tullut elämäntapa, tai elämäntavasta on tullut ammatti. Elämäntavasta on tullut ammatti. Jos minä olen 3-vuotiaana pitänyt mikrofonia kädessä, tehnyt ensimmäisen haastattelun. Niin. Niin. Ehkä se on silloin jo elämäntapaa, ja 8-vuotiaana tein pahvilaatikosta telkkarin. Nyt mä oon tehnyt tätä työtä 33 vuotta niin kuin yhtäjaksoisesti. Onko sulla aina ollut sit lapsuudessa silleen, että mä tiedän, mitä mä haluan? On, kyllä, okay. Ehdottomasti. Tuo on tosi hienoa, koska musta tuntuu, että suuri osa ihmisillä ja mulle itselläkään ei ollut sellaista käsitystä, että mitä mä haluan tehdä. Eli nyt on paljon semmoisia parikymppisiä, kolmikymppisiä, siltä väliltä olevia nuoria miehiä, jotka ei tiedä, mitä ne elämältä haluaa. Mm. Mikä sä veikkaat, mikä on se syy siinä sun mielestä? Mä edustan jo eri sukupolveja, mutta ehkä nykyisin valintoja ja mahdollisuuksia on niin paljon. Ja toinen syy on se, että kun työelämä on muuttunut, ei ole enää mikään pysyvää. Mm. Ei ole semmoista, että okei, nyt mä kouluttaudun tähän ammattiin, niin mä tiedän tätä sitten koko elämäni. Että mulla oli tämmöinen tilanne ja mun ikäpolvella ehkä, että se oli aika selkeä se tie, mutta ei nykyisin ole mikään enää varmaa. On jopa yliopistossakin pätkä työkausia muutama vuosi kerrallaan, tai mikään ei ole varmaa tänä päivänä. Niin semmoinen tietynlainen, että nyt mä teen tätä, mä opiskelen ja sen jälkeen mulle tulee työt ja mä teen sitä tietyn verran aikaa ja sit se loppuu siihen. Et jotenkin myös alatkin on muuttunut silleen, että löytyy aloja ja sitten alojen välissä jotain omia aloja. Kyllä. Esimerkiksi mitä mä teen mediatuotantoa tietyllä tapaa, mutta tämä ei kuulu telkkariin eikä radioon, vaan tämä on jossain YouTubessa, mikä ehkä 20 vuotta sitten oli silleen, että mikä on YouTube, tai että voisiko tollainen, että miten YouTube on melkein korvannut telkkarin, olisiko samaa mieltä asiasta? No on kyllä, meillä kotona on 3 teinipoikaa ja 2 aikuista. Meillä on 4 telkkaria, josta vain yhdestä katsotaan TV-ohjelmia, muistako YouTube, tai Xbox, tai sitten Pleikkari 3 pelit. Menit sä sitten ihan sitä traditional way, eli periaatteessa opiskelit mediaa ja sitten joo, siitä. Kyllä. Kerro vähän siitä, millaista, mitä siellä opetettiin, tai onko asiat muuttunut siitä, että mitä silloin aikoinaan opetettiin? Jos ei hirveästi puhuta siitä opiskelusta, kun ei mennyt niin hyvin. No, mä voin samaistua siihen. Että mä sitten, mun opiskelut venyy aika paljon, ja mä teen työn ohessa, opiskeluohessa teen töitä. Mutta journalismi on opiskellut Jyväskylän yliopistossa. Okei, mä oon syntynyt Jyväskylässä. Ja sitten, mihin aikaa sä olit siellä? Olin siellä 80-luvun lopulla. Okei, no mä en ollut silloin vielä siellä. Ja sitten opiskellut Oulun yliopistossa myös aiemmin. Ja filosofiaa myös ja kasvatustieteitä. Mutta toimittajaksi mä aina olen halunnut ja se on mulle ollut se pääpointti. Mm. Ja miten sun toimittajaura alkoi? Se alkoi paikallislehdestä. Mä ensin voitin tämmöisen radiopakkina kilpailun, mikä oli Ylellä. Olin vuonna 1982, olin silloin nuori mies. Mm.
Enkä tunnu sitä vieläkään hirveän vanha olevan. Joo, ei. Mä katson sun partatyyli, toi on hyvä, ja sit sun hiustyyli, toi on jotenkin tommonen ikoninen, mä tykkään tosta. Tää on mun brändi, mä täytyy pitää tästä brändi. Kiinni. Joo, sun pitäis tehdä oman logo siitä. Tuo sun hattu on kanssa sun brändi. Joo, tai älä. Mulla on tosi paljon hattuja, ja mä tykkään ylipäätänsä pukeutumisesta. Joo. Mun mielestä pukeutuminen on sellainen pieni asia sun elämässä, missä sä voit valita, ja tehdä niinku just sitten, miten sä haluut. Mä en pysty valita, minkä näköinen mä oon. Mä en edes pystynyt valita mun nimeä. Niin sit noi on sellaisia asioita, missä mä pääsen vaikuttaa mun elämään. Mulla on taas sitten, mulla on kengät ja aurinkolasit myös. Mulla on monella 5 eri aurinkolasit, joita mä käytän sitten myös. Mutta sillä on taustalla tämmönen... Sulla on kyllä siistit lasit, pakko myöntää. Nämä ei niinkin, mä ihan... Ei vaan siis mä puhun niistä toisista. Joo, kyllä. Tuo on noinkin ihan hienot. Mulla on ollut samanlaista. Haluatko, että mä laitan nyt nämä aurinkolasit tähän? Se on vaan outoa sisällä. Mä oon itse miettinyt kans laittaa aurinkolaiset sisällä, mutta sitten se vaan vaikuttaa oudolta. Niin, vaikka miettii vähän kauas sitä alkuperäisestä kysymyksestä, niin vielä tuohon, niin syy, minkä takia mä käytän paljon aurinkolaisia, on se, että mulla meni näkö toista silmästä 10 vuotta sitten. Okei. Mutta se saatiin, yksi jordanialainen lääkäri sitten sai, ehti monta leikkausta, niin saatiin näkö takaisin, mutta se jäi semmoinen valoarkuus. Että aina kun mä olin ulkona, aina kun aurinko paistaa, oli kesä tai talvi, niin joudun pitämään aurinkolasia, niin pidän sitten itse. Se on hyvä. Samalla sä näytät paljon coolimmalta kuin kaikki muut ympärillä. Kyllä. Niin eli sä aloitit... Mutta ei niin paljon, että vaimolla pitäisi olla huolissaan. Missä tiedät? Ehkä hän on huolissaan. Hän ei vaan kerro ehkä, sitä, niin, koska kyllä. Muuten sit sä tiedustat sen asian. Eli sä aloitit paikallislehdessä. Paikallislehdessä tuolla Pohjois-Pohjanmaalla. Sen jälkeen menin... Radio Inariin opiskelin siellä myös saamen kieltä ja olin tutustunut saamalaisen kulttuuriin, olin poroerotuksissa mukana. Ja, wow. Ja osaatko sä puhua saamea? Puore päivi. Okei, no mä en osaa puhua saamea, niin joo, okei. Ja akuankko on vulle vuojassa. Oho, niillä on jopa oma akuankko. Niin. Mutta voi sanoa, että saamalaisen kulttuurin tutustumalla, niin mä pääsin maailma aukesi myös sitten tuonne muualle maailmaan ja Afrikkaan ja voi sanoa, saamalaisten rumpujen kautta. Okei. Ja kun mä menin ensimmäisen kerran Afrikkaan 2006, niin mä koin jotain samaa, mitä mä koin saamalaisten keskuudessa. Se on kyllä aika jännä, että niillä on samantyyppiset teltat. Niin. Mä en sano ihan identtiset, mutta silleen, niin kuin se telttakulttuuri ja sitten myös se rumpukulttuuri ja sitten semmoinen... Niin kuin, nuotion ympärillä istuminen ja semmoinen tietynlainen niin kuin näkee sitä samaa asiaa niin kuin jossain Afrikassa. Mä en tiedä. Mitä kaikkea sä näet yhtenäisyyksiä? No, lähempänä. Sellainen, ehkä tämä rytmi ja musiikki oli se, mikä oli se merkittävin. Mutta semmoisen, että ehkä syvin kokemus siellä Afrikassa, puhutko Afrikasta vai saamelaisista? No siis mun mielestä alkuperäisheimot tai ne, jotka pitää jotenkin tosi kovaa kiinni siitä alkuperästä, tai että niillä on se alkuperäismeininki, niin niillä on joku semmoinen yhtenäinen tekijä. No että hyvä, tämmöinen vahva luontoyhteys. Joo. Se oli semmoinen hyvin selkeä, selkeä tekijä. Ne huomaa tai arvostaa tai jotenkin pitää luontona yhtenä isona tekijänä. Kyllä. Ja me jotenkin unohdetaan se, koska me ollaan kehitetty teknologiassa niin korkealle, tai me luullaan, että meillä ei enää luonnosta riippuvaisia, vaikka me ollaan tosi paljon riippuvaisia luonnosta. Ja sitten luonnon katastrofia, no okei, Suomeen ei ehkä iske sellaisia niin kuin pahimpia luonnon katastrofia, mutta jossain muualla päin maailmaa, että niitähän kuitenkin tapahtuu. Eli luonto on kuitenkin vielä voimakkaampi kuin me ihmiset ja meidän teknologian kanssa. Mutta tästä toimittajan työstä, niin tuhansia ihmisiä haastatellut sanomalehtiin, radiokanaville, televisioihin, ollut Ylelle, Maikkarille, radio, TV-töitä, 5 eri sanomalehteen. Tavannut tuhansia eri ihmisiä. Olen huomannut sen, että riippumatta siitä, ketä he ovat, niin mä pyrin kohtaamaan heidät aina ihmisenä. Olin sitten tulossa TV-studioon tai tein sanomalehtiin haastattelua tai mitä tahansa. Joo. Mitä se tarkoittaa haastatella niitä ihmisenä? Sanotaan näin, että... Tämän ääriesimerkin. Kävin kerran Norjassa haastattelemassa Maikkarille semmoista henkilöä kuin mulla Gregor, kurditaustainen henkilö, joka on perustunut tämmöisen Ansar al-Islam-järjestön, jota Yhdysvallat pitää terroristisena järjestönä. Ja hän on ollut vankilassakin Norjassa ja
Ja tuota, silloin kun oli tämä VTC-isku, niin Yhdysvallat ilmoitti, että Mullah Krekar, Saddam Hussein ja Osama Bin Laden on meidän pääviholliset. Okei, tämä on yksi niistä päävihollisista, joka on vielä elossa. Ja minä kävin häntä, ja asuu Norjassa. Asuu Norjassa ja kävin häntä vuonna 2011 häntä haastattelemassa. Okei. Niin kun minä häntä haastattelin, ensin tuota, juotiin kahvia ja voileipiä ja appelsiinimehua ja tuota, tapasin hänen vaimonkin sitten siinä, niin tulkin ja kuvaajan kanssa siellä, niin mä halusin niin kuin kohdata hänet niin kuin myös ihmisenä, vaikka menin tekemään haastattelua hänestä henkilönä, joka ottaa voimakkaasti kantaa maailman asioihin. Ja. Niin mä näin hänet niin kuin heti, että millainen hän on ihmisenä, kun ennen kuin tehtiin se haastattelu, mä olisin tietoisesti niin kuin tutustua, että millainen mies tämän kaiken takana on. Mm. Sitten kun se haastattelu tehtiin, hän pisti ihan eri vaatteet päälle, otti ihan eri asennon, roolin. Ihan selkeä rooli. Mm. Mutta oli mielenkiintoista nähdä, että mä näin hänestäkin myös sen ihmisen. Mm. Ei pelkästään sen kohutun tai vihatun identiteetin tai semmoisen tietyn roolin takana. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, että mitä me ehkä tarvitaan myös enemmän maailmassa ylipäätänsä, että kohdataan ihmisenä. Kyllä. Ja sitten puhutaan vaikka sen jälkeen, kun ollaan kohdattu ihmisenä ja niin klikattu ihmisenä, niin sitten puhutaan siitä, että hei, te teette tälleen asioita, kerro vähän siitä. Niin silloin se keskustelukin on vähän erilaista ehkä. Sama juttu, kun mä haastattelen vaikka kansanedustajia ja ennen tai jälkeen sitä lähetystä, oli sitten suora tai nauhoitettu, niin hyvin usein mä kuulen heiltä, ne avautuu mulle asioissa, jotka niin kuin ei koskaan kertoisi julkisuudessa. Mm. Enkä mä kerro myöskään tässä, koska osa on sellaisia asioita, mitä ei voi, eikä mun tarvitaan kertoa. Ei kuulu kaikille. Niin. Tosi osa on sellaisia hauskoja juttuja, mutta voisi ehkä kertoa. Mm. Musta on hienoa se, että toimittajan työssä ei pelkästään, että mä tiedän vain haastatteluja, tai mä olen esillä, ei mulla ole se pointti se, vaan se, että mä opin elämästä ja opin ihmisistä asioita. Tuo kuulostaa ihan Khan Visionilta. Ja se on tavallaan, sanotaan, että elämä on matka, niin voi sanoa, että tämä minun työkin on tavallaan, se on matka. Mm. Että sinne ei ole, tärkeintä ei ole se matka, no päämäärä on se, että sitten vien eläkkeelle tai kuolen, mutta se, että tärkeintä on se matka, ei niinkään se, että mitä siellä matkalla tapahtuu. Mm. Niin, sen mä ajattelen näin. Siksi mä ajattelen sitä, että milloin mä jään eläkkeelle tai mitä mä sitä teen, kun olen eläkkeellä. Niin, ja toi on mun mielestä vähän outo tapa ajatella kans silleen, että mä ymmärrän, että ihmiset haluaa eläkkeelle ja haluaa niinku taukoa ikuisesta raatamisesta niin tai tällaisesta, mutta ei sen tarvitse olla raatamista, ei se voi olla mielekästä tekemistä. Kyllä mä viimeksi olen ollut kesälomalla tai vuosilomalla viimeksi vuonna 2012, montako vuotta sitä nyt on aikaa? Aika paljon. Oli koulussa nyt matematiikka. Mä pääsin 2012, mä pääsin itse asiassa lukiosta valmistua ylioppilaaksi. Ajattelin, olin silloin viimeksi kesälomalla. Kyllä lomaa, silloin kun minusta tuntuu siltä, pidän lomaan päivien ympäri vuoden. Mm. Et mä itse päätän, milloin mä olen vapaalla, mutta niin kuin sellaista pitkää niin kuin lomaa jostakin raatamisesta, en minä tarvitse, ehkä jokainen tarvitsee joskus. Mm. Mutta ei niin kuin sillä tavalla, että mulla on niin kuin, jos kauhea tarve, nyt pitää saada se 6 viikon loma, jotta mä taas jaksan sitä raataa. Mm. Koska mun työ on yhtä kuin, voi sanoa, että se on pelkkä harrastus, mutta se on, niin kuin, se on osa mun elämää. Mm. Toivottavasti joku päivä mäkin pääsen sellaiseen tasoon, että mä voin tehdä vaan tätä hommaa ja elää samalla tavalla, miten sä elät. Mm. Nyt mä raadan osa-aikaisessa työssä ja sit se on välillä vähän haastavaa, koska se työ vie susta osan. Se vie sun ajan ja sit semmoisen tietynlainen uupumus tulee siihen. Uupumus? Mulla tuli uupumusta joskus muista perheasioista tai näin, lapsiin liittyvistä huolista. Mutta harvoin tulee työstä. Tuli ehkä silloin nuorena, saattoi tulla joskus hetkellisesti, kun sitä niin harjoittelista ammattia, mutta ei oikeastaan, vuosikymmenen ei ole työ ei ole uuvuttanut minua. Onko se myös siitä, kun sä olit nuori ja aloittelija siinä sun omalla alalla, niin sä ehkä koet vähän epävarmuutta, että niin, mitä täällä tehdään asioita, niin mitä saa tehdä, mitä ei saa mutta tehdä. Yksi asia, mitä mä en miettinyt, että mitä muut minusta ajattelevat tai mitä muut minun kirjoitukset ajattelevat. Ehkä mä sen tiedän, että minun isä aina pelkäsi, millaisia pääkirjoituksia mä tiedän yhteen paikallislehtiin, kun minä aina voimakkaasti kantaa asioihin. Mm. Ja osasin suututtaa kyllä myös ihmisiä, mutta mä ajattelin, että se on kuulu tähän työhön. Minun tehtävänä on, ja minun tehtävänä ole olla niin kuin, sanotaan, että valtaa tekevien kanssa
poliitikkojen kanssa en ole koskaan halunnut olla niin kuin sillä tavalla ystävä, että myysin heille niin kuin sielun, että okei, nyt ne ei voi kritisoida tämän puolueen kansanedustaja tai tätä henkilöä, koska hän on mun ystävä. Voin olla hyvissä väleissä ja vaikka Facebook-kaveri ja näin. Mutta tietyn rajan haluan pitää siinä, että en, koska mä olen kuitenkin politiikan ja talouden toimittaja pääasiassa. Niin. Ja semmoinen, että sä et halua periaatteessa tuoda siihen niin kuin sun tunnetta, että se on business is business. Business, niin, joo, kyllä. Niin sanotusti. On kyllä jopa seksuaalista häirintää jonkun naiskansanedustajan taholta, mutta en ole koskaan sitä tuonut julkisuuteen, koska... Hashtag me too. Miehillä, musta, että miehillä on tavallaan niin korkeampi kynnys siinä tuoda niin kuin naisilla. Niin, ja jotenkin me miehet ei nähdä sitä aina häirintänä. Me on sillä, sä oot kiinnostunut musta. Niin. Kerrankin joku on kiinnostunut musta. No sovitaan näin. Mä koen, että monet miehet ajattelevat sillä tavalla. Joo. Sillä, joku on oikeasti kiinnostunut musta. No kyllä, näkette sillä vähän häirintänä. Niin. No ei, totta kai. Komea mies, niin mikä siinä? Mä tykkään sun noista rannekoruista. Mistä saanut noin? Vaimo toi Etelä-Afrikasta. Okei, nice. Ja sä oot naimisissa ulkomaalaistaustaisen kanssa. Joo, vaimo on filosofian tohtori Dr. Mukessa, syntynyt Zimbabwessa, väitteli Etelä-Afrikassa. Tapasimme Turussa, Turun kävelykadulla 10 vuotta sitten. Ihan samalla tavalla pysäytin hänet, kuin pysäytän kenet tahansa, kun mä tein jotain haastetta. Niin mä nykyisin tein enää katukalluppia, mutta aikanaan kun tein. Eli pysäytän samalla tavalla, että tuossa on mielenkiintoisen näköinen ihminen, mitäpä pysäytän hänet. En tikusta asiaa. Myös edellisen vaimon pysäytin samalla tavalla aikoinaan. Ehkä olen kohtelias, mutta sitkeä. Eli tässä on vinkkejä niin miehelle. Vinkki, niin. Ottakaa ylös. Ei, se ei löydy vaareista, ei yökerhoista, vaan ihan se on työ kaupan kassajonosta, kadulta tai jostakin harrastuspaikasta. Kuntosali ei välttämättä ole paras mahdollinen, mutta ehkä miksei sekin, mutta yleensä se on joku sellainen ulkotila, missä tämä nainen ei koke olonsa niin sillä tavalla turvalliseksi, että hän voi tarvittaessa niin kuin poistua. Lähteä karkuun. Mutta naista ei pidä iskeä, se täytyy niin kuin kohdata kohteliasti, mutta olla sitkeä. Näyttää sille naiselle se ei sanoilla, vaan ruuminkielellä ja katseella, että olen kiinnostunut sinusta, mutta sitten ei sä pidä tehdä uhkaavalla tavalla, vaan kunnioittavalla tavalla. Tai häiriintyneellä tavalla. Tai nimenomaan. Jatketaan seuraavassa klipissä. Iskemiskulttuuri. Mitä tätä kutsuttaisiin? Mikä olisi sellainen hyvä sana tälle? Niin kuin semmoinen, minkä voisi kirjoittaa lehteen. Deittailukulttuuri. Deittailukulttuuri tai... Niin, no deittailukulttuuri. Niin mä koen, että Suomessa jotenkin... Mä ymmärrän, miksi ihmiset juo alkoholia Suomessa. Se auttaa ihmisiä tulemaan sosiaalisemmaksi. Poistaa ne estot tietyllä tapaa. Uskaltaa tehdä asioita, mitä ehkä selvinpäin uskaltaisi. Kyllä. Ja jos on tehnyt jotain noloa, niin se on, mä olin kännissä, niin sen takia mä tein tämän homman. Mutta mun mielestä se on paljon hienompaa, että ihmiset oikeasti uskaltaisi pyytää ihmisiä ulos selvinpäin ja puhua tunteistaan selvinpäin, eikä tarvitsisi aina olla niinku humala tilassa, että pystyy jotenkin käydä sellaista hyvää keskustelua. Miten sä koet? Onko se näin sunkin mielestä, että Suomessa niin kuin se on yksi ehkä syistä, että miksi... On varmasti, tuo on yksi syistä ja totta. Uskon täysin siihen. Ja jotenkin koulussa ei opeteta monia asioita. Koulussa ei opeteta esiintymistä. Koulussa ei opeteta ihmisten välistä käyttäytymistä tai sellaista, että hei, miten mä pystyn jutella jonkun kanssa? Miten mä pystyn oikeasti miten oikeasti iskeä naisia tai olla naisten seurassa tai naisille samalla tavalla olla miesten seurassa? Tai silleen, niin kuin, että sellaista, että opitaan vähän niin kuin eri gender, eli sen sukupuolesta, niin kuin enemmän kuin vaan biologiaa, että myös niin kuin, että miten ajattelee ja tykkää ajatella. Mutta musta tuntuu, että siinä on just se ongelma, koska me eletään nyt, varsinkin nytten, sellaisessa aikakaudessa, missä niin kuin ei haluta sanoa, että naiset ja miehet on erilaisia, vaan että ne on samanlaisia jotenkin. Joo. Ellei naiset ole parempia, se on vielä, sä saat enemmän pisteitä siitä, jos sä sanot, että naiset on parempia kuin miehet jossain asiassa. Ja miehillä ei ole tavallaan niin kuin tilaa olla mies. Se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi olla joku sovinistinen mahumies, vaan sitä, että mies, joka on terve, on maskuliininen mies ja terve itsetunto. Jos kokee, että on maskuliininen mies, niin se voi myös näyttää. Mutta samalla siltä huolimatta voi olla myös herkkä. Että ei tarvitse niinku tavallaan niitä, ne ei sulle toisiaan pois. Mm.
Mutta tuohon iskemiskulttuuriin liittyen, niin mulla oli viiden pojan isä, niin yksi pojista kysyi kerran, hän oli silloin 16-vuotias, kysyi saunanlautilla multa, että isä, kerro, miten nainen isketään. Hän kysyi sen ihan vilpittömästi, ja no mä sitten kerron hänelle, että se iskeminen ei välttämättä ole se oikea sana. Mä annan ihan muutamia käytännön vinkkejä, miten kannattaa juuri näin, että osoita sitä kunnioitusta ja kuuntele ja älä puhumaan mitään niin kuin tyhmiä, älä kerro vitsejä, koska monesti sun ikäisten poikien vitset ei välttämättä, ne tytöt ei niitä ymmärrä. Vitsetäitä kannattaa unohtaa. Kysy ja kuuntele enemmän kuin että itse kerrot, niin kuin, jos hän kysyy, niin vastaa, mutta enemmän kysy hänestä, osoita olet kiinnostunut hänestä. Hän löysi aika pian sitten ihan fiksun tyttökaverin. Mä sitten kerron myös sen, että ei kannata, niin kuin, että kannattaa tavata vain julkisella paikalla ja ihan jutella ja keskustella, että ei kannata tässä vaiheessa miettiä mitään muuta. Ihan totta oli isänsä tässä asiassa. Joo, mutta silti mä koen, vaikka nuo perusasiat on pitää paikkaansa, mutta sitten me ollaan ihmisrotuna, silleen kansan tai ihmisenä lajina, silleen niin kuin koira on yksi lajike, niin ihmislajikkeena niin kuin me ollaan muututtu siinä, miten me kommunikoidaan ihmisten kanssa nykyään, just sosiaalisen median kautta. Kyllä, ja muuttunut erimmäisen pinnalliseksi. Joo, ja se on mennyt siihen myös, että keskustelut on erilaisia, ja sitten semmoinen, että ei pysty oikeasti istuu hiljaa ja kuunnella toista silleen, mitä se yrittää tässä sanoa, mitä se yrittää oikeasti viestiä tässä. Kyllä. Vai mennään tosi nopeasti ja sitten esimerkiksi deittailukulttuuri on mennyt tosi paljon just siihen, että on just Tinderit ja siellä niinku ihmiset tapaa ja sitten se... Mä en ole koskaan ollut Tinderissä, oletko sinä? Ei siellä pidä olla. Tai jos on, niin ei sitä pitää myöntää. Mutta mä oletan näin, että monet tämmöiset deittailusivustot, niin moni haluaa antaa itsestään niin kuin mahdollisimman niin kuin positiivisen kuvan, jopa paremman kuvan, mitä ehkä onkaan, markkinoida itseään. Mutta todellisuudessa mitä me kirjoitamme tai kerromme itsestä, mutta se ei ehkä ei olekaan se pointti, vaan se, kun kaksi ihmistä kohtaa kasvotusten, niin siinä tilanteessa ei voi enää niin kuin feikata, että joo, mä olen tämmöinen ja tommoinen ja vyötärän mitta on tämä ja tuo tai muuta vastaavaa, tai puhumattakaan sitten luonteenpiirteistä, niin minun mielestä tämmöiset deittisivustot, niin valtavia paineita tulee sitten suuria odotuksia, ja sitten kun odotukset ei kohtaakaan, tulee pettymyksiä. Niin, se on sitä, mä veikkaan, että se on varmaan isompia ongelmia. Minusta mielestäni aina on parempi se puolison, poikakaverin, tyttökaverin etsiminen on parempi niin kuin tilanteessa, jossa niin kuin tavataan yllättäen. Silloin kummallakaan ei ole mitään niin kuin ennakko-odotuksia. Se on kummallekin aina yllätys. Jos kumminkin osaa ottaa sen, niin sellaisena niin kyllä mielenkiintoisena haasteena ja yllätyksenä. Niin, järjestetty avioliitto. Kummallekin tuli yllätyksenä. Mun isä oli tämmöinen avioliittojärjestelijä aikoinaan. Suomessa oli vielä 50-luvulla, 60-luvullakin oli tällaisia. No edelleenkin on varmaan peräkamarikoipoikia maaseudulla ja kaupungeissakin, jotka asuivat yksin, jotka ei ole tavallaan rohkeutta lähteä etsimään sitä, vai ne deittisivustot. Silloin ei ollut mitään deittisivustoja. Mun isä järjesti poikamiehelle vaimoja, ja ihan onnistuneita avioliittoja tuli. Joo, ja mä itse olen ollut niin kuin järjestetyssä avioliitossa, mun mielestä, ja siis mä olen eronnut myös siitä. Joo. Mun mielestä se toimii, jos molemmat on niin kuin samalla, jos molemmat tulee samalla niin kuin aikomuksella sille, että okei, okay, let's do this and let's figure this one out. Mutta jos jommalla kummalla ei ole, niin kuin, se ei tule heiltä omasta tahdostaan, niin sit se on vähän vaikea. Ja se säästäisi tosi paljon ihmisten aikaa myös, että hei, mä haluan oikeasti mennä naimisiin, mä oon sellaisessa tilanteessa taloudellisesti, fyysisesti ja henkisesti, että mä voisin perustaa perheen. Ja sitten joku nainen on silleen, hei, mä oon sellaisessa tilanteessa, että mä haluaisin perustaa perheen. Istutaan, puhutaan asiat läpi ja sitten boom. Niin mulla se vaan, se monissa tilanteissa hyvin toimiikin. Ja sen, joo. Sä oot tämän vanhin poikani, joka ei ole biologinen poikani, mutta mun vaimon erillisestä liitosta, äänipaikka on 31-vuotias, asuu Etelä-Afrikassa, tekee samaa työtä kuin minä myös toimittajana siellä. Okay, nice. Minä olen hänen isä tällä hetkellä. Hän meni 2 vuotta sitten naimisiin eteläafrikkalaisen
tytön kanssa. Joo. Tai naisen kanssa, he olivat tunteneet jo pitkään. Minun tehtävä oli mennä morsiamen kotiin aamulla 5:00 ennen auringon nousua. Etelä-Afrikassa maaseudulla tämmöisellä timanttikaivosalueella. Miksi 5:00 just? Se piti mennä ennen kuin aurinko nousee. Okei. Ja tuota, mun poikani jäi ulos autoon istumaan, odottamaan, mitä saadaan vastaukseksi. Minä menin tähän morsiammen kotitaloon, jossa oli suvun vanhimmisto. Ei morsian, ei hänen vanhemmat, vaan isovanhemmat ja isosedät ja isotärit. Keski-ikä 75-80 vuotta. Kaksi tuntia siinä keskusteltiin, kaikki puhuvat englantia. Ja sitten sen kiitosrituaalit käytiin läpi, niin minä sitten sanon, että mä kysyn, että voiko mun poikani mennä naimisiin teidän tyttärenne kanssa. Niin, eli pyydät kättä. Pyydän kättä. Sitäkin tuotiin perheen 3 tytärtä sitten siihen, joita ei ole ketään koskaan nähnyt. Sitten multa kysyttiin, no näytä nyt, kuka näistä sitten on se sun, kenet sä näistä niistä sitten otat niin sun pojallesi. Tuo keskimmäinen. No niin, ensin oli ihan varma, että ehkä se on tämä keskimmäinen. Okei. Okay. Meni oikein. Kompa kysymys. Eli siinä oli kaikki tytöt ja sitten pitää. Joo. Okei. Okay. Ja sitten. Mitäköhän tapahtuisi, jos sä olisit valinnut väärin? sun poika olisi vähän pettynyt. Joo. Ensi vuonna uudestaan. Joo. Sitten sen jälkeen Lindströmän pojalle, että okei, nyt sä voit tulla sisään. Ja sitten järjestettiin häät. Nice. Sitten mä kävin hakemassa mun vaimon ja muut lapset sitten vähän parin 10 kilometrin päästä ja sitten olette hääjuhlaa. Niin, eli kaksi piti käydä toi taistelu niin sanotusti kyllä läpi. Jännittikö sua silloin? Ei jännittänyt, koska silloin kun itse menin naimisiin vaimon kanssa, niin mä en käynyt sen saman prosessin läpi Zimbabwessa. Okay. Me odotin auton istumaan, kun mun sukulainen meni sitten pyytämään, että voiko... Nice. Tuo on tosi mielenkiintoista, että eri paikassa on erilaiset niin kuin hääperinteet. Mm. Bangladeshilaisessa on just semmoinen joku henkilö, joka tuntee molemmat perheet, ja sitten se niin kuin yhdistää ne. Tai semmoinen parittaja niin sanotusti, joka tuntee, tai sen tehtävä on periaatteessa, niin kuin se on periaatteessa ammatti, että joo, tietää missä on minkä ikäisiä. Se on hirveän käytännöllistä, ja musta miksi sitä niin kuin... Miksi se ei voisi toimia myös täällä, jos se tehdään niin kuin sillä tavalla, että ei väkisin naiteta ketään? Jos kaksi ihmistä ei sovi keskenään, niin eihän niitä voi... Ei tietenkään. Ja sitten siihenhän kuuluu myös sekin, että he pääsevät niin kuin juttelemaan ja tutustumaan ylipäätänsä. Et ei sen tarvitse olla heti viikon sisällä tai kuukauden sisällä, se voi kestää jopa vuosia. Nimenomaan. Ja sitten siinä on mun mielestä niin kuin molempien aikomukset tulee tosi vilpittömästi esille. Kun monesti, jos menee deittailemaan, ei tiedä, että haluuko toinen niin kuin sitoutua vai niin, ei, kyllä, vai haluuko toinen vaan niin kuin pelata peliä tai mikä tämä homma on, niin sitten säästytään niin kuin tollaisilta tunnetraumoilta kyllä, niin sanotusti, niin kuin sekä naisilla että miehillä. Et yleensä luullaan, että se on vaan naisten, mutta me miehet, mekin ollaan herkkiä. Kyllä. Mutta hei, me päädyttiin jotenkin tästä niin kuin toimittajahommasta deittailukohteeseen, niin miten niin kuin, sä aloitit heti tekemään sellaisia haastatteluja ja sitten sä kirjoitit niistä lehtijuttuja, oliko se näin vai teit sä heti sellaisia live-haastatteluja? Tai kerro vähän siitä. Silloin aluksi, kun mä aloin nuorena miehenä tekemään, tein ensin lehtijuttuja. Ja. Mä tein paljon tämmöisiä reportaaseja. Eli mä menin jonkin tiettyyn paikkaan tai tilanteeseen. Ja mä teen niinku tämmöisen tarinan, jossa mä kerron, mitä mä koen ja näin. Mä teen esimerkiksi sairaalan yö, tai olin poliisin mukana koko juhannusyö, ja mä kerron tosi mielenkiintoisia yksityiskohtia, kumminkaan paljastamatta henkilöiden nimiä, mutta se oli äärimmäisen paljon niinku komiikkaa, huumoria, mutta myös niinku jotain hyvin syvällistä asiaa. Nykyaikana aika vähän on tällaista journalismia, koska on tullut kaikki noi reality TV-show, missä seurataan sitä poliisiä. Kyllä, juuri näin. Se on korvannut sen, että tällaista tekstimuodossa olevaa ei lehdestä enää löydy juurikaan reportaasia. Ehkä Hesarissa on jonkun verran kuukausiliitteessä, mutta hyvin vähän muuten. Mun mielestä niitä pitäisi olla enemmän, koska siinä on jotain tapahtuu aina, kun kamera on sun naama edessä, tai sä tiedät, että sua kuvataan yhtäkkiä tosi jäykkä, tai niin. Eri ihmisillä se laukaisee erilaisia tunteita tai erilaisia olemuksia. Ja me halutaan, meillä on aina se käsitys, millaisia me ollaan,
ja sitten se on se todellisuus, millaisia me ollaan. Ja sitten kun on kamera, niin me yritetään olla vielä enemmän sitä, mitä me oikeasti ollaan tai mitä me halutaan muiden nähdä meistä. Joo. Niin tuossa reportaasissa mä näen, että se on hyvä, että siinä on toinen henkilö ja sitten jos on niinku sun kaltainen, joka on tosi rento ja sille on vaan siinä muina miehinä. Joo. Ja sitten kirjoittaa sen. Joo. Ja näkee sen eri tavalla. Sä käytät sun silmiä aivoja kamerana. Kyllä nimenomaan juuri näin. Yksi semmoinen ehkä hauskin tai erikoisen tapaus oli, menin yhteen maaseutukylään, niin oli lähes auto ja siellä asui vielä muutamia ihmisiä. Mm. Ihan spontaanisti menin kameran ja lehtiön ja kynän kanssa sinne. Ja spontaanisti kiersin eri taloissa. Ja siellä oli sitten yksi tällainen aikamispoika, joka asui isossa talossa yksin. Ja sitten kysyi, että no, onko sitä vaimoehdokasta ollut. Niin sanoi, että ei ole. Että ei tässä muuta kuin vasikka on joutunut sitten niin panemaan. minä sitten jutussa kerrottiin hänen nimi. Ja minä sanoin, että saanko minä laittaa tämän juttuun. Joo, totta kai. että mä käytin aika rohkeitakin sanamuotoja, mutta se lukija tykkäsi, että hyvä, että oli rehellinen tämä, ja enkä, jos se on kerran elämää, niin se on elämää. Niin. Yeah, I mean, toi pistää kyllä vähän sanattomaksi, mutta I guess se niinku, tollaset on mielenkiintoisia, tai sellaiset, mitä oikeasti tapahtuu, ja sitten mitä shokeraavampi se homma on, niin sitä mielenkiintoisempi se on. Mikä on myös silleen niin kuin surullista, että myös uutismaailmassa me etsitään tosi paljon negatiivisia. Mä en puhu nyt tästä uutisesta, mutta siis ylipäätään se, että me halutaan se shokki, että jotain on tapahtunut kamalaa jossain, ja sitten se herättää meidän mielenkiinnon. Tämä toinen mielenkiintoinen tapaus asetteli kerran saattohoitokodissa yhtä kuolevaa, joka tiesi, että kuolema tulee ehkä viikon tai kahden päästä. Ja kun mä astuin hänen huoneeseen, mä välittömästi aistin sen kuoleman, että kuolema on niin kuin tässä niin kuin läsnä ollut. Kuolema on jo niin kuin tässä ihan niin kuin nurkan takana. Millaista se oli se, kun sä sanot, että sä koit sen kuoleman läsnäolo? Se oli sellainen, ei niin kuin fyysinen kylmä, mutta niin kuin henkinen kylmä fiilis. Okay. Mutta ei, niin kuin, ei pelottava. Mutta semmoinen niin kuin tyyne... Tietty tyyneys, joo. Lopullisuus, ikään kuin olisi käynyt kuoleman portilla. Niin kuin, jos se kuvaisi sen värillä, olisiko se semmoinen harmaa? Harmaa, se oli, joo, kyllä. Joo. No kerro vähän ja siitä. Sitten hän kertoi, että tämä ihminen, noin 80-vuotias nainen kertoi sitten, että mitä hän, kun hän kuolee, mitä hän haluaisi olla, missä niin kuin muodossa hän haluaisi niin kuin olla. Hän haluaisi olla puu, ja hän sitten kertoi mielenkiintoisen tarinan siitä. Hänellä ei ollut mitään uskontoa, hän oli niin kuin ateisti. Ja mutta se tarina, mitä hän kertoi, niin se oli mielenkiintoinen. Pystytkö kertoa lyhykäisyydestä, mistä se tarina kertoi? Tai mikä se oli, mitä hän kertoi? Hän haluaisi olla puu, jonka alla hänen lapset ja lastenlapset istuvat. Okay. Niin kyllä hyvältä sanottuna oli se hänen niin symbolisessa mielessä. Että hän tarkoittaa, että hän välttämättä olisi olla niin kuin oikea puu, mutta se niin kuin... Tuosta kun nyt puhuttiin uskonnoista ja ateismista ja tälleen, ja sitten kun me puhuttiin kännykässä, niin sä sanoit, että sä oot tosi kiinnostunut niin kuin eri kulttuureista ja uskonnoista, mikä näkyy myös sun omassa elämässä ja sitten myös niin kuin sun tekemisissä, politiikkaa ja uskomukset. Niin mä oon saanut sellaista palautetta, että älä puhu niin paljon uskonnosta. Tai siis mä itse olen muslimi, ja sit mä pyrin puhumaan objektiivisesti. Totta kai mä oon subjektiivinen siihen, että mihin mä uskon. Mutta silti mä yritän niinku kunnioittaa ja oppia muilta uskonnoilta erilaisia asioita, mitä mä pystyn niinku hyödyntämään myös mun omassa elämässä tai filosofioin. Niin ootko tehnyt jotain toimittajahommaa uskonnosta? Miten ihmiset näkee sen? Sanotaan, että Suomessa, ehkä muuallakin länsimaissa, mutta ainakin Suomessa näin, että jos sulla on uskonnollinen vakaumus, oli se sitten olet kristitty tai muslimi tai joku muu, niin jos sä menet siihen junttikategoriaan. Niin, jos olet niin kuin valkoihoinen, sulla on niin kuin uskonnollinen vakaumus. Jos sä puhut sitä niin kuin muiden kanssa tai muiden kuulen ja puhut julkisesti, voidaan pitää vähän niin kuin hönttinä, että pidä sä nyt omana asian, ei meitä kiinnosta. Mutta jos olet muusta kulttuurista tullut, niin se ehkä annetaan vähän, että no okei, sitä ehkä ymmärretään vähän, ehkä vähän paremmin. Mutta
Suomessa ajatellaan näin, että uskonto on yksityisasia, siitä ei pidä puhua. Vähän niin kuin sanoit, mitä puoluetta sinä äänestät. Mm. Mutta mä oon kiertänyt niin paljon maailmaa ja nähnyt muita kulttuureja, missä uskonto on, se on julkinen asia, se on osa sun elämää ja se on myös yhteisöllinen asia, se on pelkästään yksityisasia. Mm. Ja, mutta se, että niin Suomessa tällä hetkellä, niin minusta niin on kyllä surullista se, jos ajatellaan, että vaikka Suomessa asuvia muslimia, ehkä joku tämä Turun puukkotapaus, mitä vielä vaikutti vielä enemmän, että moni muslimi ei halua, halua puhua omasta uskonnostaan julkisesti, tai, koska ajattelee, että pitäisi se niin vähän niin piilossa ja puhu vaikka vielä muista asioista, koska tulee niin lunta tupantaa ja tulee niin ajatella, että taas joku muslimi on esillä tai sanoo sitä tai tätä tai tuota. Mulle tulee samanlainen fiilis, mutta mulle tulee monesti sen takia, koska mä en koe, että mä oon tarpeeksi hyvä muslimi tai silleen niin tarpeeksi täydellinen muslimi. Tiedätkö, että edustaako mä nyt muslimit tarpeeksi hyvin? Ymmärrätkö mä meidän? Mä en halua saastattaa sitä muslimikäsitystä, koska mulla on käsitys myös niin kuin hyvästä muslimista. Niin. Ja mihin toivottavasti niin kuin me pyritään niin kuin kaikki muslimit, tai jokainen, joka uskoo, niin aina käsitys, että okei, tollainen mun pitäisi olla. Ja sitten me pyritään siihen, ja sitten mä koen, että okei, nyt mä annan vaan saastaisen kuvan muslimeista, nyt kun mä kerron, että mä oon muslimi. Mä koen näin, että oli sitten ihminen hyvä muslimi tai hyvä kristitty, mä koen, että ehkä kummassakin ehkä yhteistä ehkä on se että ehkä vaikka kenestäkään eikö me voi mennä sanomatta, että okei, että tuu on todella hyvä tai kuka on huono, koska se ei voi niin kuin, se on niin, se on niin kuin veteen piirretty viiva, että ei ole niin kuin sanotaan, se hyvin selkeä juttu mun mielestä siinä, mutta anyway. Mutta se, että yhteinen piirre ehkä se, että ihminen on niin kuin tasapainossa sen itsensä kanssa ja sen uskonsa kanssa ja tietty mielenrauha ja harjoittaa sitä uskoa tai uskontoaan, suorittaa ne yksinkertaiset jutut, mitä kuuluu siihen uskontoon. Se on mun mielestä vaikeeta muslimina tai korispelaajana tai joku tämmöinen identiteetti, tämmöinen ryhmä, mihin me kuulutaan. Ja sitten, jos me joudutaan edustamaan sitä koko ryhmää, niin sitten tulee hullut paineet. Kyllä. Riippuen asiasta ja asiayhteydestä. Ja sitten me mietitään, niin että siinä tulee semmoinen ongelma. Toi on ehkä se, mitä mä yritin tässä selittää sulle. Ja miten sulla oli vähän niin kuin, ei ehkä suora vastaus, mutta sun näkemys tähän asiaan, että miten tohon kannattaa suhtautua. Miten esimerkiksi mun kaltainen nuori pitäisi suhtautua tuohon sun mielestä, että pitäisikö mun pitää sitä piilossa vai? Älä pidä piilossa. Pitäisi se aina olla vaan esillä, koska mun mielestä sun täytyy olla ylpeä siitä, mitä sulla on. Mm. Koska se on vaan rikkautta, että sä tuot esille sen oman itsesi, koska vain sitä kautta sä myös kehityt ihmisenä. Yeah. Jos sä pidät jotenkin tiettyjä asioita sisälläsi, jotka on kuitenkin sulle tärkeitä ja vahvoja, niin se pitemmän päälle syö sinua. Se on totta. Ja mä oon miettinyt tosi paljon, niin kuin just, että miten mä aion puhua uskonnosta ylipäätänsä tässä showssa. Tää show ei ole kuitenkaan uskonnon show, vaan tää on ylipäätänsä, minä, joka yritän oppia, vähän niin kuin sinä toimittajana yrität oppia ja ymmärtää sitä toista henkilöä ja sitä maailmaa, missä ehkä mä en ole itse, niin kuin, mikä on uutta mulle, joo, niin sanotusti. Ja on aina niin paljon asioita, mitä pystyy oppimaan. Ja sitten mä oon tullut siihen johtopäätökseen, että mä puhun uskonnosta, koska mua kiinnostaa uskonto. Ja se ei ole vaan silleen, että mä tuputan islamia täällä, että hei, uskon Muhammediin tai tai teen näin tai teen noin. Vaan jokainen päättää itse. Mä otan vastuut ihmisten tekemisistä. Pyrin käymään dialogia enemmän. Miten me voidaan oppia toinen toisistamme ja kunnioittaa toinen toisistamme, vaikka me oltaisiin eri mieltä asioista. Nimenomaan. Koska ja eikö se kehitys tapahdu silloin, kun on tekee epämukavia asioita? Kyllä. Ja tässäkin tilanteessa näin, että kun kohtaa toisen ihmisen ihmisenä, eikä ajattele sitä ensinnä hetkessä, kun kohtaa sen ihmisen ihmisenä, että okei, mikä on hänen uskontonsa, hän kohtaa sen ihmisenä, niin sitä kautta olisi uskonto mikä tahansa, niin se hyväksyntäkin lähtee. Se uskonto ei ole enää niin ykkösjuttu, tai siitä ei tule semmoinen erottajatekijä, vaan sä oot jo yhdistynyt ihmisen toisen henkilön kanssa. Joo. Niin kaikki muut on toissijaa. niin kuin muakin tämä uskonto on aina kiinnostunut, ja mulla sitten on henkilökohtaista kokemusta, voi sanoa, että kahdesta eri maailman uskonnosta. Joo. Mitä nämä on? Kristinusko ja islam. Okei. Okay. Niin yleensä uskonnoissa, kummassakin uskonnossa niin rukous on se yksi niin
rituaali. Rituaali. Mm. Ja mulla on kummankin uskonnon rukouksesta ja siitä rukouskokemuksesta hyvin voimakkaita, hyvin erilaisia, mutta hyvin voimakkaita kokemuksia, mielenkiintoisia kokemuksia. Mm. Ja kerro vähän, millainen on muslimien rukous ja sitten vaikka millainen kristittyjen rukous, koska on varmaan ihmisiä, jotka ei tiedä tai tietää vaan toisesta. Joo. No mä sanoin sen, niin kuin kristittynä rukoileminen on ollut sellaista, että mä koen siinä hetkessä, niin kuin siinä hetkessä jotakin hyvin voimakasta. Ja onko se ne sanat, mitkä vaikuttaa siihen, vai onko se tilanne ylipäätään? Se on tilanne ja sanotaan, että minä koen siinä hetkessä jonkinlaista keveyttä. Joo. Keveyttä, mielen ja sydämen keveyttä. Mutta sitten kun mä lähden sitä paikasta pois, missä olen rukoillut, me ei välttämättä sitten ole enää kokenut sen jälkeen. Se on niin kuin häipyys. En tiedä, onko rukoustapa ollut väärä tai muuta. Anyway. Mutta sitten kun mä olen rukoillut muslimina, niin me ei välttämättä siinä hetkessä ole kokenut mitään erityistä. Mutta joka kerta sen jälkeen, pitkään sen jälkeen, jopa tunteja sen jälkeen, niin tunnen sellaista niin kuin mielenrauhaa ja mulla on sellainen niin kuin suojakuori, panssari, joka estää mua niin kuin tekemästä, ajattelemasta niin kuin asioita, joita pidetään syntinä. Jokainen määrittelee sen itse. Mutta kummatkin on voimakkaita kokemuksia olleet. Oletko rukoillut millään toisessa uskonnon traditioissa? En minkään muun uskonnon. Ja tästä se, mikä niin länsimaissa, puhutaan kristinuskosta, niin monissa länsimaissa ongelmana on se, että niissä ei ole enää sellaista yhteisöllisyyttä, mitä oli aiemmin. Toki varmaan on islamissakin tapahtunut samanlaista kehitystä länsimaissa, että ei enää pidetä yhteyttä sukulaisiin, perheisiin, ei moskeja mennä rukoilemaan yksin, lähdetään heti sen jälkeen pois. Mutta kumminkin huomasin, että enemmän sitä yhteisöllisyyttä on ehkä edelleen vielä islamissa, mutta siltikin se on vähentynyt. Ja semmoinen asia, kun puhutaan veljeydestä, islamin puolella niin mä koen paljon voimakkaammin sitä veljeyttä kuin sitten taas kristinuskon puolella. Musta tuntuu myös sekin, että eri kulttuurit on vähän erilaisia, ja sitten niin kun mennään Aasiaan tai Afrikkaan päin, mistä suurin osa niin kun muslimit tulee, niin näissä kulttuureissa se veljeys tai semmoinen, että se on ihan normaali, että kaksi miestä niin kuin on käsikädekkäin kävelee niin jossain niin kuin ihan iloisena, ja ei ketään pidä sitä niin kuin seksuaalisena, niin. Tai sitten halaaminen ei pidetä niin seksuaalisena eleenä, tai se on enemmänkin semmoista rakkautta, ja sitten me syödään tässä jotain, niin mä saatan antaa mun paremman lihan sulle, tiedätkö, niin. Että semmoinen intiiminen kaverisuhde on ihan eri tasolla näissä joissain kulttuureissa. Ja se niin kuin jakaminen niin suurissa kuin pienissäkin asioissa. Joo, se on niin kuin mulle jopa outoa, koska mä oon kasvanut Suomessa. Niin. Mikä sun oikeastaan voit laittaa, että tämä syödä vaikka samaa pullaa tästä, eikä erilliset pullat ottaa, mutta tässä näet kuinka suomalainen. Meillä on kummankin samanlaiset lautaset ja niin edelleen. Ja sitten just sekin, että niin kuin syödään yhdessä lautasessa, niin kuin somalikulttuureissa esimerkiksi ja monissa muissa kulttuureissa. Siinä on joku ilo, mitä saa, mitä ei ymmärrä, ellei sitä tee. Nimenomaan. Tämä on aika jännä. Mutta tämä jakamisen kulttuuri niin kuin näkyy edelleenkin myös sitten mun perheessä, kun mun vaimo on afrikkalaistaustainen, niin aina kun meillä käy joka päivä vieraita, lähinnä lasten kavereita, on meksikolaistaustaista, on australialaistaustaista, on bangladesista, somaliasta, kongosta, englannista, tai isä tai äiti on jompikumpi syntynyt siellä tai täällä. Niin semmoinen ruoka-aika, niin mä oon itsetään selvä, että annetaan ruokaa myös heille. Ja joka kerta, kun tulee meille, tulee aina kysymään myös minulta ja mun vaimolta, mitä kuuluu. Että ne ei mene koskaan suoraan niin niiden kavereiden poikien huoneeseen, vaan ne tulee aina myös meille. Meillä voi tulla aina kysymättä, kuka tai joku sukulaista haluaa tulla, ei tarvitse soittaa, että saako tulla, voiko tulla, onko, en mä mietti, että onko ne siivottu. Sä et ole hirveän suomalainen. Todellakaan. Koska mä olen miettinyt, niin toi kuulostaa siltä, millaista niin kuin jossain Bangladesin kylässä niin on, tiedätkö, mun vanhempien kylät, missä niin he ovat syntyneet, niin se on just sellaista, että sä vaan kävelet toisen kotiin ja sit, niin kuin kaikki vaan hengailee kaikkien kotona ja
Koti on ihan niin kuin pienos maailma. Joo, ja se kylä on koti, no, kyllä. Eikä vaan se koti. Nimenomaan. Ja sitten kaikkea jaetaan, ja se tulee aina shokkina mulle tällaisena länsimaisena, bangladesilaisena tai suomalaisena, kun menen sinne. Silleen, että älä koske mun kännykkään, tai silleen, että esimerkiksi kännykkä on hyvin persoonallinen tai semmoinen henkilökohtainen työkalu. Joo. Mutta sitten Bangladesissa saattaa olla silleen, että se on koko perheen työkalu. Joo. Se on koko perheen asia, mitä sä katsot YouTubesta tai mitä sä pelailet. Että kaikki päät vaan tulee sieltä, tiedät sen läpi, niin. Ja sitten sä silleen, lähde pois. Että on aika mielenkiintoinen. Mutta hei, nyt kun me ollaan puhuttu tylsät uskonnolliset asiat pois, niin mennään takaisin sun haastattelujuttuun. Mä haluaisin ekaksi vielä kysyä siitä, että millainen se haastattelu oli tästä Most Wanted-kaverista? Että mitä siinä tapahtui lyhykäisyydessä? Tämä mulla Gregorin haastattelussa. Joo. Haastattelu tehtiin. Minkä maalainen hän oli muuten? Hän on irakilais, tai kurdi. Kurdi. Joo, Irakin kurdia. Okei. Okay. Ja on ollut vankilassa myös Norjassa ja on uhkaillut Norjan pääministeriä. Ja sitten häntä on epäilty terrorismista, mutta ei ole tuomittu terrorismista kertaakaan. Joo. Ja ennen kuin mä lähdin tekemään sitä haastattelua, työnantaja mietti 2 viikkoa, että uskaltaako hän päästä minua sinne. No, sitten kun lähdin, se oli suojelupoliisin mies, oli niin kuin turvamiehenä, jos jotakin sattuu. Norjan tiedustelupalvelu tarkkaili sitten, en nähnyt heitä, mutta tiesin, että he tarkkailee. Mulla Gregorin omat kannattajat tarkkailee tämän kerrostalon ulkopuolella, että menekö sinne varmasti vain minä, kuvaaja ja tulkki. Joo. Että ei ketään muuta, ettei kukaan poliisi. Eli hän oli niin kuin omassa kämpässä. Omassa kämpässä. Okei, mielenkiintoista. Mä luulin, että hän oli niin kuin vankilassa. Tai ei, hän oli kotona. Okay. Joo. Joo. No sehän tekee tästä paljon mielenkiintoisemman. No mitä sun päässä kävi? Mitä sä kävit läpi? Mulla oli semmoinen, että jännää, että päästän tänne. Tulkki, joka oli itse kurditaustainen, häntä pelotti ihan oikeasti. Että se oli silleen, että oliko tämä nyt fiksu keikka. Oliko tämä nyt fiksu keikka? Joo. Me tehtiin pitkä haastattelu, josta käytettiin vain sitten Maikkarilla ja Turun Sanomissa vain osa. Mutta hänen niin kuin se pääsanoma viesti oli se, että länsi, erityisesti Yhdysvallat, on niin paljon saanut niin kuin tuhoa aikaan moraalittomilla toiminnallaan Lähi-idässä ja tuhonnut niin kuin, toimillaan monia perheitä sen takia länsi tarvitsee koston. Ja, tai se on herättänyt tällaisen vihan hänen sisässään, kyllä, mitä kyllä. Hän ei ehkä sano noin. Kyllä nimenomaan, joo. Ja sitten, että Euroopassa tulee tapahtumaan monenlaisia iskuja sitten, ja myös Pohjoismaissa. Ja miksi toi Pohjoismaat metsi? Pohjoismaat ei ole niinku hirveästi tekemisessä globaalisella niinku maailmanpolitiikassa. Me ei olla isoja tekijöitä siinä mielessä, että me ei mennä hyökkää paikkoihin. Niin. Tai... tarvittiin lähinnä Tanskaa ja sitten tämä Jyllänpostenin nämä... Joo. Profeettapiirrokset, se oli se. Joo. No noista profeettapiirroksista, mä oon sitä mieltä, että meidän ei, niin kuin muslimeina me ei olisi pitänyt reagoida siihen. Koska antamalla reaktion, niin se saa just sitä, mitä hän haluaa. Joo, mä oon sama. Kiusaaja mieltä. Haluaa huomiota, ja hän kiusaa sen takia. Joo, kyllä. No ihan turhaa, ihmiset on haukkunut niin kuin profeetan aikaa, tehnyt pahoja asioita niin kuin profeetalle. Ja hän ei niin kuin mekan aikaan sanonut mitään, että hei menkää ja lyökää häntä tai niin edelleen, vaan hän sanoi, että antakaa asian olla. Joten mä en ymmärrä, niin kuin, että miksi me niin kuin, tai silleen muslimit käyttäytyy noin. Ei tietenkään, se ei ole semmoinen asia, missä mä tykkään. Mutta parantaako tämä nyt tilannetta, jos mä menen nyt heittää USAn suurlähetystä jonkun kiven? Joo, kyllä. Ei hirveästi, tiedätkö? Samaa mieltä, että ei pidä... Ei kannata provosoitua, jos joku provosoi. Niin, tuo on niin kuin ilmiselvä, että joku haluaa huomiota. Nimenomaan, joo. Mutta joo, sori, sä olit sanomassa siitä tapahtumaan. Eli toi oli hänen sanomansa siinä. Joo, sen perussanomansa. Hän otti sen tietyn roolin siinä. Ja sen, että... Semmoisen macho roolin. Machon roolin, kyllä. Sitten otti kantaa myös siihen, että miten niin kuin islam tulee niin kuin leviämään Euroopassa ja maailmalla, mikä sinänsä niin kuin on faktaa, että näin tulee varmaan käymään ja se asia, sen kanssa pitää elää, vaikka puhutaan paljon, että islamisaatiosta ja muslimit tulee ja kohta tulee sarjallakin joka maahan, niin se on sellaista tyhmää pelottelua.
Ja otta huomioon sen, että suuri osa muslimeista, jotka Euroopassa asuu, rauhaa rakastavia ihmisiä. Mm. Kebab-kauppojen niin, omistajia. Niin. Suuri osa meistä omistetaan joku pizzeria tai kebab-kauppa tyyli. Ja sitten se kuitenkin, että Euroopassa jokainen saa uskoa siihen, mihin haluaa. Niin jos joku nyt haluaa kääntyä muslimiksi, niin miksi se niin kuin ärsyttää joitain ihmisiä? Mm. Eikö se ole niin kuin ihmisen vapaus olla kääntymättä tai kääntyä? Tai jos joku muslimi haluaa kääntyä joksikin toiseen uskontoon, niin eihän Euroopassa ketään voi niin kuin kieltää tai estää sitä. Paljon puhutaan sitä, että oliko Turun puukkoiskun tekijä, oliko hän hyvä muslimi vai millainen muslimi. Niin, mä itse ajattelen näin. Mm. Että se, mitä on islam ja se että millainen on hyvä muslimi ja mitä on islam, on ihan eri asia kuin se, että mitään tekemistä, kun ihminen käyttäytyy hullusti, on mielisairas, on terroristi. Terroristia löytyy kaikista ympäri maailmaa, mielenvikaisia, oli heidän uskonto tai kulttuurihistoria, mikä tahansa. Norjan se kaveri, joka ampuu monta niin kuin lasta. Mikä sen tyypin nimi oli? Breivik. Niin, esimerkiksi. Että eihän hän edusta norjalaisia tai niin kuin norjalaisia kristittyjä tai kristinuskoa. Mm. Samalla tavalla niin kuin mä toivoisin, että ei katsottaisi tuota hullua tapausta. Ja sen takia niin kun se islam, minkälaisena mä oon sen kokenut, niin se on niin kuin juuri se rukouselämän kautta tullut se rauha. Se on se ydinjuttu ollut mulle. Sulla oli toi Alfa TV, missä sä työskentelet nykyään. Joo. Kerro vähän siitä TV:stä, mikä se on. Sellaisille henkilöille, jotka ei katso telkkareita, ja niitä on varmaan nykyään paljon kuin internet. Joo. No, Alfa TV on perustettu vuonna 2013, ja se on aluksi tämmöinen hyvin kristillinen kanava. Ja on siellä vieläkin ohjelmia, ehkä viikonloppuisin erityisesti, joilla on tämmöisiä kristillisiä ohjelmia, mutta on niin kuin muiden jotenkin järjestöjen tekemiä. Anyway, mutta kanava on tietoisesti pyritty nyt muuttamaan ihan tämmöiseksi taviskanavaksi. Ja muutos lähti sen jälkeen, kun tangomarkkinat siirtyy Yleltä Alfa TVlle, joka toi valtavasti lisää katsoja. Se on tullut urheilua, välineurheilua ja sitten näitä viihdeohjelmia, nimenomaan niin kuin kultainen harmonikka, tangomarkkinat ja näin, niin tuli lisää katsoja. Ja nyt sitten on aloitettu uutistuotanto. Meillä on päivittäiset sähköuutiset. On ollut viime joulukuusta lähtien. Ja mä olen uutispäällikkönä nyt siellä. Mä vastaan niistä, vaikka itse niitä tee vain satunnaisesti. Ja syksyllä, tai ehkä viimeistään joulukuussa, meillä valmistuu uusi TV-talo ja aloitetaan live-lähetykset, uutislive-lähetykset. Nice. Missä tämä TV-talo on aikoo olla? Keravalla. Keravalla, yes. Ja omistajat on kanadalaiset taustaisia, ja ehkä täällä, niin kuin, tämä, sieltä kautta tulee tämä rahoituskin. Ja Alfa TV on jollekin vähän kummajainen. Joo. Yritän taustan takia. Suomessa paljon vieroksotaan, kristillinen kanava jo näin. Mutta sitä ilmettä on nyt pikkuhiljaa muutettu, ja se imakon muuttaminen ei koskaan ennen nopeasti, se vaatii aina aikaa. Se on totta. Ja Alfa TVn ehkä periaatteena on se, että miten se poikkeaa vaikka Ylestä tai Maikkarista. Niin on se, että puhutaan vaikka uutistuotannosta, että jos asia nyt koskee sellaisia sensitiivisiä alueita, vaikka nyt, että mitä tapahtuu Lähi-idässä, Israelissa, Palestinassa alueella, tai mitä Trump myläyttää milloinkin, niin jos vaikka aloitetaan sitä Trumpista, niin me ei voidaan kertoa kyllä, mitä hän on mylättynyt, mutta me ei niin kuin lähdetä niin kuin häntä niin kuin demonisoimaan. Et me kerrotaan faktat ja sitten pyritään kertomaan aina niin kuin eri näkökulmia, mitä demokraatit oli mieltä ja mitä republikaanit oli mieltä, ja silloin kun se on mahdollista. Eli pyritään niin kuin objektiivisuuteen. Pyritään objektiivisuuteen ja välttää kaikkia niin kuin jossa tulisi esille, että ahaa, nyt Alfa TV kannattaa tätä tai tuota. Niin. Sitten tämä Israel-uutisointi, niin olin sitten rakettiiskuja tai sitten Israelin sotilaiden pommituksia Palestinassa alueella, niin niissä olen erittäin tarkka, että vaikka me itse niitä kirjoitan, mutta me olen sanonut toimittajille, jotka tekevät niitä uutisia, että olkaa erittäin tarkkoja siinä, että tasapuolisuus.
Ja me käytetään monia lähteitä, ei pelkästään yhtä lähdettä. Se vaatii työtä. Sen takia meillä tämä uutisten taustat, tämän taustojen ja lähteiden etsiminen vie aikaa enemmän kuin mikään muu. Joo. Ja sitten se on varmaan just sellaista, että kun ihmiset möläyttelee, mitä möläyttelee, sitten ei ketään, niin kuin, se on varmaan rankkaa niin tietää, että okei, onko toi nyt kuinka akureet. Ja sitten ihmiset saattaa kuitenkin saada asiat väärin, vaikka kyllä, olisi niin tarkkaa. Mutta me pääyhteistyökumppani on Suomen tietotoimisto, saadaan yli puolet uutisista tulee sitä kautta. Suomen tietotoimistosta ja kuvista tulee suuri osa lehtikuvan kautta. No. Sä teet noita haastatteluja itse kanssa. Joo, mulla on tämän ohjelma kuin Uutiskauha, oma ohjelma. Sitten mä teen vaalien alla myös haastattelen kansanedustajaehdokkaita, kuntavaaliehdokkaita, eurovaaliehdokkaita. Ja ne on niissä suuria lähetyksiä. Ja suurista lähetyksistä mä tykkään eniten. Joo. Haluatko kommentoida, mitä mieltä sä olit viime vaaleista? Tai jos sä haluat olla kommentoimatta, mä ymmärrän täysin. Puhutko sä olet eurovaaleista vai eduskuntavaaleista? No, molemmista. No, kun mä oon tuossa asemassa, missä olen, niin en ehkä ota kantaa. Mä millään puhun politiikasta ja uskonnosta, mutta en ehkä lähde suoraan sanomaan, että oliko tämä vaalitulos, olenko tyytyväinen vai en. Mutta sen voin sanoa, että Suomessa on selkeästi niin kun tullut tämmöinen niin kun vihreä blokki ja, myös, ja sitten on tämmöinen perussuomalainen blokki. Ja hyvin eri viherpuna. Viherpuna, joo. Ja sitten niin kuin perussuomalaiset. Ja mä koen, että niin kuin varsinkin vanhempien ikäryhmien piirissä, ehkä, jotka eivät ole tekemisissä kuinkaan paljon maahanmuuttajataustaisten ihmisten kanssa, niin ehkä ovat sitten, saattaa tämä perussuomalaisten kannattajien siirtyä heitä ja heidän tämmöinen populismi, joiden joukossa on myös selkeitä rasisteja, myös paljon piilorasisteja myös. Ja mut aika paljon kuitenkin nuorisoa äänesti myös perussuomalaisia, ei ehkä pääkaupunkiseudulla. Mutta niin ehkä ei pääkaupunkiseudulla, joo. Mutta niin kuin, joo, muualla, se on varmasti totta. Mutta sitten kun kaupungeissa puhutaan Tampere, Turku, Helsinki ja Jyväskylä, niin tämmöinen vihreä aalto, niin kuin se, koska heidän kannattajistaan suurin osa kuitenkin on nuoria. Että mä uskon sen, minkä taloustutkimuksen yksi tutkija totesi tässä muutama päivä sitten, että perussuomalaisten kannatus tulee edelleenkin vielä kasvamaan jonkun verran, mutta myös sitten vihreiden kannatus tulee kasvamaan. Että nämä kaksi puoluetta, vihreät ja ehkä kokoomus ja perussuomalaiset tulee kasvamaan. Demarit, keskusta pienenee. Tässä tulee tämmöinen tietynlainen ideologinen taistelu. Kyllä varmasti. Tietyllä tapaa. Ja tietyllä tapaa taistelussa on myös, pitää olla vastustaja. Kyllä. Tiedätkö, me meinaan. Se tekee siitä paljon niin kuin mielenkiintoisemman tarinan. Sen takia minusta on tärkeää, että voidaan luoda myös sellaisia tilanteita, että nämä vihreän blokki-ihmiset ja sitten tämän perussuomalaisen blokki-ihmiset, että ne pystyisivät myös jossakin tilanteessa myös kohtaamaan toisensa tavalla tai toisella. Ei niin, että välttämättä tarvitsisi hyväksyä, mutta että, koska minusta on tärkeää se, että ei mitään kahtia jakautumista ei tapahdu tässä yhteiskunnassa, koska Suomi on kuitenkin ollut aika rauhallinen maa ja toivon, että se on jatkossakin sitä. Mä haluaisin itse niin kuin haastatella jotain perussuomalaista henkilöä, joka uskaltaisi tulla tänne Kontulaan mun kämppään. Ei ole ehkä niiden huudei. Mä haluaisin oikeasti käydä niin kuin ihan rehellistä keskustelua. Oletko pyytänyt vielä? No mä hirveästi tunnen. Mun kaveripiiristä ei hirveästi löydy niin kuin perussuomalaisia. Mä tunnen työn kautta vaan sulle ehdottaa jotain. Ehdota ihmeessä, että voidaan juoda teet, kahvit ja jutella siitä, koska mä haluan, että he pääsevät kuitenkin kertomaan heidän niin näkökulmastaan. Minusta on tärkeää, että heidänkin ääni pääsee kuuluviin. Joo, muuallakin, koska se on osa demokratiaa. Niin, muuallakin kuin jossakin konservatiiviset uutiset tai joku muu äärimedia. Niin, koska se on nimenomaan se kuuluu demokratiaan. Ja just toi on mun mielestä hauskaa, että kun puhutaan demokratiasta, ja me tarvitaan enemmän demokratiaa. Mutta demokratia on just sitä, että periaatteessa siellä ylhäällä päättää sellaiset ihmiset, jotka heijastaa kansaa. Nyt jos kansa sattuu olemaan enemmän sellaisia ihmisiä, jotka on kriittisiä maahanmuutosta tai jotain tiettyä mieltä, jostain tietty talouspolitiikasta, niin sitten se näkyy myös sielläkin. Joo. Ja se on vaan niinku karu fakta. Mun mielestä se kertoo enemmän, niinku mitä mä sanon itselleni, on silleen, että me monikulttuurillisen taustaiset ihmiset, me ei ole ehkä pystytty antaa tarpeeksi hyvää kuvaa meistä. Tai sitten me ei ole tutustuttu tarpeeksi
ihmisiin niin kuin Kehä Kolmosen ulkopuolelle, jotta heidän näkemykset saattaisi muuttua. Et se on helppoa vihaa kaukaa, mutta se on sit vaikea sit lähellä. Niin kuin kyllä, sanoa se on totta. Mitään. Mut joo, et se on hyvä, että nekin on siellä. Että kaikki edustaisi itseään. Mut joo, mä oltiin puhumassa kuitenkin sun haastateltavista. Sä pääset puhumaan tosi paljon niin kuin eri politiikoille. Joo, mikä oli sun kohokohta niin sanotusti tähän asti sun urassa? Ketä on semmoinen henkilö? No voisi sanoa, että kohokohta, minusta on kolme tuota kohokohtaa. Tämä ainakin, ensimmäistä. Mauno Koivisto, wow. Hän on niin karismaattinen ihminen. Varmasti. Joo, ja hänen olemus oli sellaista kunnioitettavaa. Että hänen olemuksesta jo paistui se, että mitä hän on. Hän on sodankäynyt mies, elänyt Kekkosen aikana, ja se elämän kokemus ja älykkyys yhdistyneenä ulkoisen komian olemukseen, niin teki hänestä todella karismaattisen. Kumminkin vaatimaton, mutta älykäs. Toinen oli Viron edesmennyt presidentti Lennart Meri, joka teki minun suuren vaikutuksen. Pienemmän vaikutuksen teki Ruotsin kuningas, jota kerran haastattelin. Hänestä jäi mieleen lähinnä hänen pahalle haiseva henki. Ja mietin sitä, että nukkuuko hän eri huoneessa Silvian kanssa vai syökö vääränlaista ruokaa, kun ei ruoanhaatus pelaa. Mutta sekin oli mielenkiintoinen kohtaaminen. No, silloin kun sä oot kuningas, niin se ei haittaa, että sun henki on paha. Siinä mielessä huomasin, että kuningaskin on ihminen. Niin. Kuninkuus on semmoinen asia, mitä mä en ole ymmärtänyt. Se on vähän niin kuin, että sä et ole tehnyt mitään sen eteen, niin. Että sä oot saavuttanut sen, tiedätkö, sen paikan tai aseman. Vähän niin kuin, että jos joku kritisoisi mun tummaa ihoa, että miksi sä oot noin tumma. Mä oon valinnut sitä, että mä oon tumma. Mutta sitten jos joku kritisoisi vaikka, hei, miksi sun podcastit on näin pitkiä tai lyhyitä, miksi te puhutte tällä, niihin mä voin vaikuttaa. Joo. Ne on asioita, mitä mä teen ihmisenä, mitä mä päätin tehdä. Eikä sellaisia, mitkä tuli niin kuin mulle näin vaan. Sen takia rasismi on mun mielestä tosi tyhmää, koska ketään meistä ei ole päättänyt sinne, mihin me synnytään, millaiseen perheeseen me synnytään ja minkä näköisiä me ollaan. Me pystytään vähän vaikuttamaan siihen, minkä näköisiä. Rasismi on asia, johon mä puutun, jos mä kohtaan rasismia jossakin, liittyy se sitten mun perheeseen tai sitten näin jossakin muualla. Mä puutun siihen aina ja välittömästi. Viimeksi puutuin 2 päivää sitten, kävin Turun poliisilaitoksella antamassa palautetta mun Afrikassa syntynyt poikani, joka on nykyisen Suomen kansalainen, kävi tekemässä passihakemuksen, niin miten häntä kohdeltiin siellä. Hänen esimiensä myös, että tämä henkilö, joka on palvellut tätä mun poikaa, niin on toiminut väärin. Mutta anyway, mut tästä toimittajan työstä niin vielä sen verran, että hänen haastattelun menetelmä on se, kun mä haastattelen studiossa pääasiassa tutkijoita, poliitikkoja, voin kohtaa heidät aina ihmisenä, ja enkä koskaan, katsoja ei pysty koskaan päättelemään, mitä mieltä mä itse olen sitä haastateltavan mielipiteestä, pidän sen niinku oman persoonan niinku sivussa, koska se haastateltava on se pääasia, en minä, ei mun ego. Mä voin olla vähän tylsä, mutta mieluummin on tylsä kuin se, että mä oon liian tuputa itteeni, koska ja sen takia jokainen haastateltava, joka on ollut mun vieraana, on sanonut, että on valmistelemaan milloin tahansa uudestaan. Kukaan ei koskaan sanonut, että olipa tyhmiä kysymyksiä tai että en tule enää ikinä. Miksi kysyt noin tollaisia? No mun pitäisi ottaa malli sulta, koska toi kuulostaa hyvältä. Mäkin halusin, että mun haastateltavat tulisi uudelleen aina käymään. Mitä sä törmäsit muuten ylipäätänsä Khan Visioniin? Koska miten me tutustuttiinkin on vähän outo, ei ehkä niin. Perinteinen niin kuin kadulla törmääminen tai tapahtumassa niin kuin verkostoituminen. Miten sä törmäsit Khan Visioniin tai tähän? No, se, että mä olen sosiaalisessa mediassa aika paljon, ehkä liiankin paljon, kun tämä nyt vähentää sitä. Mä näen aina sut online, mä olen silleen, mitä tää kaveri, eikö tää nuku? No nukun mä ehkä sen 4 tuntia yössä. Se ei ole hyvä. Kärjistetty, mutta otan mä päikkäretkin välillä. Niin. No, ehkä se kompensoi. Joo. Mä otan paljon seuraa, mitä ympärillä tapahtuu, koska mä kiinnostaa myös erilaiset mediantekomuodot, ei pelkästään se, mitä on perinteinen TV tai radio tai lehtityö. On verkkotoimittajanakin aikanaan, oli Turun Sanomissa 5 vuotta, että se tuli myös tutuksi, mutta mä kiinnostan sen takia, löysin sinut, koska mä kiinnostaa niin kuin erilaiset tavat
tehdä mediaa, koska vaikka mä edustan eri sukupolvia, niin mä kuitenkin haluan oppia myös nuorimmilta sukupolvilta jotain. Vaikka sä tuut eri sukupolvilta, mä en koe, että se mitenkään vaikuttaa tähän. Mulla on niinku tosi hauskaa tehdä sunkaan tätä hommaa. Ja tämä niinku sun ikä ei mitenkään vaikuta tähän, tai mä en näe sitä mitenkään. Tai ymmärrät sä, mitä meinaa. Ja ymmärrän, joo, kyllä. Mun mielestä, niinku, jos, siis mulle ihan sama, kuinka vanha sä olit, jos sulla on tollaisia juttuja, niin I'm ready to go, tiedät. Mutta semmoinen niinku metodi, kun sä näet, jos sä näet vinkkejä siihen, että mikä on hyvä tapa niinku haastatella tai aloittaa haastattelu, niin huomannut sen, että mitä mä itse teen paljon, kun mä tulen studiovierata, aina ennen kuin mä oon tekemään sitä haastattelua, mun vieras tulee meikattavaksi, niin mä sinne meikkihuoneessa ja juttelen, että yleensä mä kerron jonkun hauskan jutun tai hauskan vitsin, tai vaikka mitä on tänä aamuna tapahtunut, tai jotain, että rikkoo sen icebreaker, niin, kyllä. Rikkoo sen jään siihen. Jotakin ihan muuta kuin siihen aiheeseen liittyvää. Huumori on yleensä hyvä. Huumori, joo, kyllä. Mulla on kyllä huono huumori, mutta se toimii. Mä teen sellaisia isävitsejä, niin sanotusti. Niin sitä kautta sä saat niinku sen jälkeen voit kysyä ihan mitä vaan. Ja sen, kun se on tavallaan ihminen rentoutuu ja haastateltavakin ottaa sut, niinku ottaa niin, että okei, me ollaan ihmisiä. Ja mä voin tehdä virheitä. Voin tehdä virheitä, joo, kyllä. Et monesti jos ei tuu tuota kokemusta, niin sit kokee silleen, että tosi semmoiseksi jäykäksi ja silleen, että okei, kaikki mun eleet ja sanat tuomitaan. Niin sä et varmaan halua haastattelijana antaa sellaista vibaa. Kyllä. Just be yourself. Tai joskus mä niin kun kerroin suora lähetys alkamassa ja haastateltavat, yksi oli vähän hermostunut sinne ennen kuin lähetys alkoi. Ja sitten toinen haastateltava sanoi sitten, oli 4 haastateltavaa, yksi sanoi sitten jonkun tosi hauskan jutun siinä. Niin, ja se oli todella semmoista, mitä ei voi ehkä suorassa lähetyksessä kertoa, mutta minä sanon sitten siinä ennen pari minuuttia, ennen kuin lähetys alkoi, jos mä olisin tiennyt, minkälaisia te olette, jos ikinä teitä pyytänyt studioon. Te olette aivan kauheita, mutta pakko, mun kai nyt on tiennä kanssa tehdä tämä ohjelma, että minä voi poiskaan lähteä. Heitti semmoisen niin ihan hauskana herjana, mutta se vapautti heti, että pitää vaan jotenkin. Ehkä meidän pitäisi käyttää tätä myös omassa elämässä ja ei ottaa asioita aina niin vakavasti. Nimenomaan. Kyllä. Että ottaa vähän rennommin. Kyllä. Mutta silleen kuitenkin vakavasti siinä mielessä, että pyritään tehdä asiat hyvin ja parhaalla tavalla, mutta sitten pystytään myös antaa anteeksi itsellemme ja myös muille. Ja toinen asia, silloin kun mä teen näitä politiikan ja politiikka-haastatteluja, niin mä yleensä pyrin ottamaan niin selvää ennakkoon sitä haastateltavasta, mitä hän on puhunut, kirjoittanut vaikka viimeisen 5 tai 10 vuoden aikana. Olet saatanut kaivaa esiin jonkun tosi, vaikka heidän lapsuudestakin jonkun asian, että yhdelle vieraille sanon kerran, että olet istunut Veikko Vennamon sylissä, joka perusti perussuomalaisia edeltäneen Suomen maaseudun puolueen. Sitten tuleeko se yllätys? Joo, mä en ikään kerro niitä ennakkoa. Olet sä siellä? Minusta on kiva yllättää. On varmasti. Jotain yllättävää kannattaa etsiä siitä haastateltavasta ennakkoon. Joo, mä pistän tuon mieleen ja sitten me tykätään. Koska haastateltava on niin kuin tykkää sitä, että tuo on aidosti kiinnostunut minusta ja ottanut selvää myös minusta ennakkoon. Ja ihmiset tykkää huomiosta. Se on yksi sellainen hierarkia tai niin kuin tarve kyllä ihmisellä niin kuin ruoan ja vaatteen ja katon lisäksi sitten jossain vaiheessa, että me pidetään tärkeänä ja ihmiset on kiinnostunut meistä. Kyllä. Se on niin kuin yksi tarve. Joo, eli jos mä otan jotain opiksi sulta, sä voit olla tämmöinen mun mentori, tiedätkö, haastattelussa ja tällaisissa hommissa. Niin, että pitää aina muistaa ja ottaa huomioon se henkilö, jota kyllä haastutellaan, ja kunnioittaa häntä. Mitä se ikinä tarkoittaakaan? Se voi olla joskus sitä, että antaa hänen puhua loppuun asti ja kertoo just sillä tavalla, miten hän haluaa itse puhua asiasta, ilman että tuomitsee liikaa. Me kaikki tuomitaan joitain asioita, että se on mahdotonta olla tuomitsematta mitään. Meillä kaikilla on ennakkoluuloja, mielipiteitä. Niitä, vaikka me enää tiedosteta sitä välttämättä. Joo. Mutta pyrkii siihen, pitää se mielessä, että hei, mulla on omat mielipiteet, ja ne ei välttämättä ole aina oikein. Ja miten, jos mä ajattelisin, miten tämä henkilö haluaa ajatella. Tämä antaisi mahdollisuus tälle henkilölle kertoa siitä asiasta ja just sitä, miten hän haluaa siitä puhua. Niin tuo on sellaisia asioita, mitä mä oon ottanut susta irti. Nyt tähän loppuun viimeinen viesti tai jotain asiaa, mitä
Miten me voitaisiin kiteyttää tämä meidän haastattelu sun mielestä? No, päällimmäisenä mulla tuli mieleen tässä yksi tärkeä elämänohje, minkä mä oon itse oppinut oman historian kautta ja erityisesti tämän 10 vuotta kestäneen avioliiton kautta. Olen edelleenkin naimisissa afrikkalaistaustaisen naisen kanssa, josta olen erittäin kiitollinen ja ylpeä ja rakastan häntä valtavasti ja saan rakkautta häneltä myös. Niin se, minkä mä olen oppinut, jakaminen. Ja olen huomannut sen, että me jokainen meistä, se, että me pystymme jakamaan asioita, pieniä, suuria, muiden ihmisten kanssa, sitä kautta me myös saamme enemmän. Niin, eli periaatteessa meillä on aina semmoinen käsitys, että jos mä jaan mun pullan sun kanssa, niin mä menetän yhden pullan. Jos mulla on 2 pullaa ja mä annan toisen sulle, niin mä ajattelen, että no sit mulla on 1 pulla vähemmän. Hmm. Mutta se, että mä jaan sun kanssa ja meillä on tää hetki. Voisin tästä antaa sulle vielä kiitos, vastapullasta palan sulle. Mä annan sulle parhaan osan. Tehdään tämmönen simpulia. Pullan sydämme. Tää on osa tätä rakkautta. Niin ja se, että me jaetaan tämä hetki keskenään, kyllä, ja kummatkin syödään pullaa ja whatever. Se on konkreettista jakamista, se on myös ajatusten jakamista, se, että sä jaat omat ajatuksesi toisen kanssa. Meillä on valtavasti yksinäisiä nuoria miehiä, yksinäisiä vanhuksia, jotka eivät pysty jakamaan, ei mitään konkreettisia asioita, eivätkä ajatuksia muiden kanssa. Mieli on keveämpi, satut, on keveämpi. Kyllä, ja satut kuulluksi ja tuota, sulla on ystäviä enemmän ja sä myös elämässä tuut edistymään ja kehittymään. Saat myös hyviä vinkkejä myös toiselta. Sun ei tarvitse olla yksin. Mm. Ja muista, jakaminen, se on parasta. Ja jakakaa tätä sosiaalisessa mediassa. Kyllä, nimenomaan. Erityisesti tätä. Mutta se on totta, nyt kun sä puhut tuosta jakaminen ja yksinäisyys. Ongelma, minkä me ollaan itse luotu ja jonka ratkaisu tulee myös meistä. Nimenomaan. Se ei ole mitenkään silleen, että ylhäältä, tai tiedätkö mitä meinaa, että se ei ole niin kuin luonnon katastrofia, vaan se on meidän ihmiskatastrofia. Nimenomaan, juuri näin. Mutta hei, kiitos Heikki loistavasta haastattelusta ja neuvoista, ja me tehdään näitä lisää. Me tehdään. Kiitos. Kiitos Heikki upeasta haastattelusta, kiitos kaikista viisauksista, mitä jaoit tässä podcastissa, ja mä luulen, että me aiotaan tehdä lisää podcasteja tai jotain muita projekteja tulevaisuudesta. Ja kiitos teille kuuntelijoille. Stay tuned. Tilakaa kanavaa, jos te ette ole tilannut. Ja kertokaa teidän frendeille. You know how it is. Convision style.